Tämä elokuvamies työskentelee tarunhohtoisten hahmojen parissa, ihan kirjaimellisesti. Mutta aikaa riittää myös kokkailuharrastukselle. Ehtii tekemään ja sen takia mullakin on esimerkiksi täällä työhuone, niin sähkövokki, riisinkeite. Mä pystyn tekemään tässä työpöydällä ruokaa. Ruoka on mulle hirveän semmoinen tärkeä asia. Mä en tiedä, en ole minkään aatteen puolesta puhuja, mutta jotenkin vanhemmiten huomaa vaan, että kaikki saa, mikä työnnetään mikroon ja painetaan nappia, niin siis kuvottaa sillä, että sitä ei pysty enää syömään. Sitä haluaa niin kuin nähdä, kokea sen ruoan. Tietysti, koska mä olen mies, niin siinä on periaatteita, että ruoan valmistaminen ei saa kestää pidempään kuin sen syöminen. Että ihan semmoinen gourmet-tyyppi, joka niin kuin koko vuorokauden valmistelee jotain, niin en ole. Tällä hetkellä tämän ohjaaja Lauri Nurksen kanssa niin me mietitään, että minkälainen voisi olla Suomessa toimiva supersankari. Osaako tämä supersankari mahdollisesti kokata? Mä epäilen kyllä, ainakin sen henkilöhistorian mukaan, mitä me ollaan, niin mä luulen, että se on enemmän sellainen, joka vaan mätkii pahiksia päähän. Tänään näemme, kuinka syntyy vuosien tutkimustyön hioma Pekan vokki. Mulla on sellainen periaate, että otetaan aina kuolleesta elävään ja kovasta pehmeeseen. Ja se, mikä meillä on tässä kuolleinta nyt, niin on sitten tämä kana. Nämä tulee tässä aika nopeasti. Ja koska meillä on tarkoitus syödä tämä ruoka sivistyneesti, eikä sellaisilla barbaarisilla ammentimilla, niin me tehdään tällaisia aika isoja paloja näistä, että niitä on helppo napsia noiden puikkojen kanssa. Sitten meillä on siellä lopussa yksi ainesosa on kookosmaito, mikä mä olen purkista kaatanut tänne sisälle. Ja sen takia tänne shakeriin, että mulla on sitten tätä karritahnaa. Mäkin olen koko ikäni syönyt sitä karrijauhetta. Mutta ensimmäistä kertaa, kun maistoin karritahnaa, niin siinä on ihan mieletön ero. Ja jos sen panee tuonne ruokaan sekaan, niin on suuri vaara, että sieltä tulee semmoinen iso karripaukku yhtäkkiä suuhun. Niin sen takia pannaan tää tänne seikkeriin, ja aina kun meillä on sopiva väli, niin ravistellaan tätä tänne sekaisin, niin sitten pikkuhiljaa tää kokosmaito ja karritahna menee mukavasti sitten tähän samaan. Kannattaa huomata, että kun meillä on tää sähkövokki, niin me ei silloin käytä öljyä ollenkaan, kun siinä on teflon pinnoite, niin se menee ihan tollasena ja sitten vaan heitetään näitä porkkanoita sinne sekaan. Sillä välillä, kun nämä tekeytyy tässä, niin me voidaan ryhtyä sitten tekemään tästä varsisellerista samannäköisiä palasia. Mä nyt teen nämä kaikki aina yksitellen ihan vaan sen takia, että mä haluan varmistaa, että nämä kaikki porkkanat ja lihat, varsisellerit, niin ne kaikki maistuu vaan omalta itseltänsä, koska sieltä on kiva siitä annoksesta blokata, että nyt tuli hyvä porkkana, nyt tuli hyvä sitä ja tätä ja noin poispäin. Ja näiden kanssa sama juttu, että annetaan niitä vähän aikaa kärsiä. Ja sitten taas shakeri. Sitten meillä on tämä NS-salainen ainesosa, ja meillä se nyt on tämä banaani. Eli aikoinaan kun ryhdyin vokkaamaan, niin mä huomasin yllätyksekseni, että sieltä tulee aina hyvää, mitä tahansa sinne laittaa. Ja koska on vähän sen vastarannan kiiski luonne, niin mun piti ruveta kokeilemaan, että mikä olisi sellainen, mitä voisi vokkipannu laittaa, ja sitten tulisikin huonoa. Ja sitten kerran, kun olin oikein haastavalla päällä, niin heitin sinne banaania ja katsoin, että tämä nyt ei ainakaan vokkiin sovi, ja totesi, että oli kaikkein paras neronleimaus, mitä siihen mennessä oli tullut. Nyt me ruvetaan rakentamaan tätä ja ensin me ruvetaan heittämään tänne inkivääriä. Kuulemma se on terveellistä, mutta tämä safka vaan ei ilman sitä ei maistu samalta ollenkaan. Sitä siellä pitää olla aina mukana. Ja sitten tässä kohtaa me otetaan sitten tämä NS-salainen ase. Eikä tämä banaania ruvetaan latomaan sitä sitten. Ja sittenhän meillä oli tämä meidän kokosmaito, joka me nyt sitten kaadetaan tänne sekaan. Siitä tulee vähän niin kuin kastike tähän touhun tuosta kokosmaidosta. Tämä on sitten yksi tärkeä vaihe, koska nyt tuosta inkivääristä, banaanista ja kaikista näistä kasviksista lihasta tulee makua sitten tähän kastikkeeseen mukaan. Niin jos nyt heittää liian nopeasti noin riisit tähän sekaan, niin lopputulos on se, että sulla on niinku riisikastiketta, jos ei ole minkäännäköistä makua. Sweet Thai chili kastiketta oli meillä tässä kans. Puoli desiä desiä ihan pikkusen vaan sinne sekaan, että se säilyy mausteena eikä nouse ruoan pääasiaksi. Ja nyt sitten nämä kaikkein heiveröisimmät viimeisenä. Tää on nyt tullut täältä aivan täydellistä kiinalaisen ravintolan riisiä ja sitä ruvetaan laittamaan tänne sekaan ja sekoitellaan niin, että se saa hyvin kastiketta mukaansa. No niin, nyt sitä sitten saa ruveta maistelemaan. Silloin kun puikolla syödään, niin musta on kiva olla tällainen astia, missä se ei pääse se ruoka kovin kauaksi karkuun. Ja sit voi ottaa tästä näin ja maistaa palasen.
Vielä olisi pitänyt laittaa lisää inkivääriä tänne, koska inkivääri on niin mahdottoman hyvää, mutta ei tää huono ole. Kyllä tästä lapset tykkää ja minä kanssa.